katselijat kadonneen Anni Törnin ruumis on löydetty. Ja sen verran vielä, niin tämä hänen surmaajansa on työtoveri ja työskennellyt samassa paikassa savonlinnalaisessa vakuutusyhtiössä. Enempää en voi mainita, koska henkilöiden nimiä ei saa laittaa tänne syyllistä nimiä. Mutta se voi mainita, että syyllisen nimi, etuesukunimi ei ala vokaalilla, eipä muuta. Niin, muistakaa katsoa kummimennystä. Se alkaa tästä ihan justiinsa puolen tunnin päästä kello 21.50. Harvinainen tilaisuus katsoa niin sanottua verikuuta, jolloin kuu veriäytyy punaiseksi. Ja saattaa siinä yhteydessä näkyy tämä Mars tai Venus, jompikumpi siinä näkyy samassa yhteydessä. Eipä muuta sitten.